NHL-kauden osalta mennään niitä aikoja, kun hätäisimmät kertovat jo, mitkä joukkueet menevät playoffeihin ja mitkä jäävät rannalle. NHL Fantasyssä tilanne on kuitenkin kiihkeimmillään. Tästä johtuen NHL Fantasiat on valmiina perkaamaan ja läpikäymään sen, mitä tapahtuu ja miten sinun tulee toimia luotsaamasi joukkueen kanssa. Mukana menossa Eileksi, Kojousti ja Skookeli. Oikein hyvää iltaa. Ja hyvää iltaa. Joo, eli kausi on nyt pyörätänyt käyntiin 4 viikkoa, koska tässä on nyt paineltu ja nyt taitaa olla viikko 4 ja draftit on draftailtu ja alkukiimat on saatu niin sanotusti purkkiin. Itellä omasta draftista jäi lyhyesti sanon niin tosi kaksijakoiset tunnelmat, oli tosi hyviä pikkejä ja sitten oli tosi surkeita, niin kuin, jota kadun ihan niin kuin suunnattomasti, että oli tosi kaksijakoinen toi oma drafti. Voitko avata, ketkä kaduttaa kaikesta eniten? No mä sanoisin, että mä oon ollut tosi pettynyt mun maalivahti kaksikkoon. Mä siis varasin ton Sorokkinin ja Ulmarkin, niin molemmat on ollut suuria pettymyksiä. Ajattelin, että he pelaavat joka pelissä tyyliin ja niin kuin, jotenkin mulla oli enemmän luottoa Ottavaa ja mä ajattelin, että Islanders pelaisi niin kuin semmoista 1-0 kiekkoa, mutta molemmat on ollut huonoja. Vertheikki vähän pettynyt, mutta kyllä mulla luotto on siihenkin vielä, mutta on ollut huonompi kuin mitä toivoin, mutta toki toi Floridan tilanne oli niin vaikea, että ehkä siinä olisi pitänyt vähän käyttää pelisilmää sen suhteen, että se oli niin kuin, vähän niin kuin odotettavissa, että näin tulee. Myös Rasmus Dahlin on ollut huono, siihenkin mä oon ollut pettynyt, että kyllä tässä on paljon, mutta sitten toisessa vaakakupissa on kuitenkin, tajusin onneksi myöhään ottaa Kutter Gautieri, joka on ehkä kuumin pelaaja tällä hetkellä, ja näyttää aivan jumalalta kentältä, että ei ole pelkästään sattumaa, vaan näyttää kyllä ihan älyttömän hyvältä, että kyllä Philadelphia missas kyllä hurjan kaveri. Joo, haluaako Kojosti lähteä tähän Philadelphia-haavat, kun on väännetty auki, niin minkälaiset fiilikset omasta joukkueesta ja tästä kyseisestä herrasta? No, sanotaan, että mä en mielellä tuosta Cutter-Gautierista puhu sanaakaan, ja menee kyllä niin kuin tällä hetkellä ihan ylärekkarissa ja tulee sieltä alas, kun lehmän häntä ei tule jatkumaan tuommoinen touhu toivottavasti koko kautta, mutta itsellä mä oon ihan tyytyväinen omaan draftiin. Toki sielläkin on semmoisia, nyt jälkikäteen on helppo viisastella, että mitä olisi voinut tehdä toisin, kun kattelee draftilistoja sieltä, mutta ihan positiivisin mielin nyt nämä muutamat 4 ekaa kiekkaa katsellut ja rekordilla 2 voittoa, 2 tappiota mennään ja yksi vähän tiukempi voitto sieltä tuli myös, mutta on siellä semmoisia, että tuli ehkä vähän liian korkealla draftattua. Esimerkiksi tämä Michael Misa meni vähän turhan korkealla, että olisi ollut ehkä toinen sentteri, jonka olisi voinut pikata sieltä ja sitten tietenkin Mitskovi ei ole vielä toimitellut omaan joukkueeseen juuri ollenkaan ja vitoskiekalla napattu, että siinä Koneksi niin meni nenäestä pois, mutta ihan on tulevaisuutta kohden omat silmät ja koen, että tästä tulee vielä ihan hyvä kausi omalle joukkueelle. Niistä voi ajatella, että teikäläiselläkin kuitenkin ajattelet sitä Misaa, niin sitten se Islandersin nuori Julli, Schäferikoira, joka siellä painaa, niin se sitten taas toisaalta vaakakupissa painaa aika paljon, että niitä kokeiluja kannattaa tehdä ja niitä kannattaa rohkeasti ottaa. Tämän perusteella ainakin, että se ei haittaa, jos toinen pettää, jos toinen suorittaa yli odotusta. Joo, just näin. Schäferikin taisin ottaa aika alkukierroksillaan. Tai siis niin kuin Misa nähdä aika alkukierroksilla, että siinä mielessä ei kovin pettynyt voi olla tuohon omaan draftiin, että olisiko Schäferi mennyt jollain 8-9 kierroksella. Joo, 9 kiekalla otin Schäferi. Mutta ihan hyvä onnistuminen sitä kautta. No se näin, että tai niin, on sillä lailla hankala aina miettiä, nuo puolustajat varsinkin on semmoisia, että ne hyvät puolustajat menee yleensä aika alkukierroksilla ja sen jälkeen sinne jää semmoista 4 pisteen average fantasyäijää per ilta, joita riittää sitten pilvin pimein, että sitten niihin on pakko iskeä kiinni, jos uskoo, että jossain on semmoista upsidea, jos tuommoisilla kierroksilla on niitä mahdollista ottaa, niin kyllä se kannattaa ehdottomasti kokeilla. Joo, omalta kohdalta, no, drafti meni miten meni, kyllä ihan kohtalaisen nimi vahvan joukkueensa jälkeille. Lähin sieltä hakee pikku tämmöisiä riskejä, enemmän meni tuolla pappalinjalla, mutta esimerkiksi Steven Stamkos, jonka sieltä otin, niin kyllähän se on osoittanut olevansa viime kauden Stamkos ja vähän vielä jopa huonompi.
niin ei sen kanssa kauheasti hymyilytä, varsinkin kun trade-arvo on aika nollissa. Mutta muuten se on vähän se drafti semmoinen tilanne, että siinä arvotaan 7 numeroa ja 3 lisänumeroa ja sitten katsotaan minkälainen käsi itselle jää ja sitten pitkin kautta vaikka draftin jälkeen olisikin kuinka hyvä fiilis, niin pitkin kautta voi sitten todeta, että no, ei tämä nyt oikein lähtenytkään. Siinä mielessä kannatan itse sitä, että varmat hevoset ovat ne, jotka kantavat, mutta kuten tässä molemmat teistä totesi, niin riskipikeillä sitten tehdään ne suurimmat voitot todellisuudessa, että jotka voi ennen draftia näyttää riskiltä, niin sitten kun semmoisen saa napsumaan, niin kyllähän se naurattaa matkalla pankkiin. Mites no niin kuin muuten yleisesti tämä fantasykauden silmäys, niin onko jotain semmoista mielessä, josta haluaisitte avautua? No tästä nuorten miesten esimarssista totta kai on pakko sanoa, että on tässä meidänkin liigassa tällä hetkellä top 5. Macklin Celebrini, Cutter Gauthier ja Gunnar Bedard, kaikki löytyy top 5, että tämmöisenä nuorten vihaajana täytyy sanoa, että olen siitä tosi yllättynyt ja tuskin kukaan olisi odottanut, että nämä 5 löytyy top 5, ja ei huonosti aloittanut myöskään esimerkiksi Leo Carlson, mutta haluan samaan syssyyn sanoa sen, että näiden nuorten pelaajien kanssa se 82 peliä, kun pitää pelata, niin pysyykö se taso loppuun asti, että mä olisin vähän varovainen vaikka tämän Anaheimin suhteen esimerkiksi, vaikka ne on ollut todella hyviä ja pelannut todella niin kuin, ihan yli mun odotusten, mutta noissa nuorissa miehissä on aina se, että pitää jaksaa pelata myöskin sitten siellä helmikuun pitkinä iltoina niin kuin sitä jääkiekkoa edelleen samalla tasolla. Tähän pätee se, että kuka alussa hosuu, niin lopussa väsyy. Tiedätkö, mä niin kuin näkisin, että jos katsotaan taaksepäin näitä playoff-joukkoitakin, niin kyllä siellä se kokemus on ollut aika valttia. Et vaikka pääsisi playoffeihin, niin kyllä noilla nuorilla joukkoilla on niin kuin pyyhitty lattia sitten ekalla kierroksella varsinkin. Mutta kyllä se väsyminen näkyy, että kyllä kun aletaan pelaamaan niitä tammikuun pelejä, joulukuun pelejä, niitä 40-50 peliä, niin kyllä siellä näkyy se, että pitää syttyä ihan jokaiseen peliin, vaikka siellä olisi vastassa kuka tahansa ja mennään vieraskentille pelaamaan, niin tulosta on tultava. Vähän menee ohi fantasy-aiheen, mutta kyllä Anaheim, hehän ovat rakentaneet joukkueensa niin, että siellä on muun muassa Trouba, Kudas, kaksikko, jotka muutivat takalinjoilla ja tuovat sitä jämäkkyyttä sitten meininkiin. Että no joo, tämä nyt on tämmöinen puoli sarkastinen heitto, kun tietää, minkälainen tausta molemmilla on, että kasetti ei ole ehkä kestänyt niissä kovimmissa paikoissa oikein kauhean hyvin, mutta katsotaan, mielenkiintoista nähdä, ja kyllähän sillä mekin ennakossa puhuttiin siitä, että Anaheimissa on se potentiaali, ja osa meistä tajusi sen hyödyntää sitten siinä draftivaiheessa, ja osa ei, ja varmaan kaikki niitä vähän niin kuin sillä silmällä vilkoili, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se draftipäätös pitää tehdä, niin se on aina hankala sanoa, että onko nyt oikea hetki ottaa se tyyppi, ja onko nyt väärä hetki, että esimerkiksi toi kuumin nimi Gauthier, niin onhan se vähän semmoinen, että varmasti useimmissa liikoissa se on mennyt aika matalalla, että se, joka siihen on sitten osunut siihen arpaan, niin voi hymyillä ja olla tyytyväinen ainakin tähän mennessä. Ja vähän myöhemmin voidaan puhua tässä lähetyksessä, podcastissa siitä, että missä vaiheessa kannattaa miettiä, että treidaako jotain pois, niin ehkä tätäkin aihetta sitten sivutaan lisää, että mikä on tämän Gauthierin tilanne. Päästään näistä päällimmäisistä fiiliksistä eteenpäin, niin voidaan vähän katsella tuossa semmoista asiaa, joka saattaa kiinnostaa kuulijoita, eli ajankohtaisia poissaoloja ja muita, ja minkälaisia mahdollisia ennusteita siinä on, ja minkälainen tilanne ylipäänsä näillä pelaajilla on, että ovatko tulossa takaisin. Oliko siellä vaikka Eileksillä heittää jotain nimiä, joista haluat mainita, että minkälaisia tilanteita joillain pelaajilla on? No siellä on esimerkiksi Jack Hyman on ilmeisesti tulossa pikkuhiljaa takaisin, ja esimerkiksi tällä hetkellä ykkösylivoimaa pelaa Roslavik, joka on ihan mun mielestä sen takia hyvä pikkaa, mutta todennäköisesti siinä kohtaa, kun Hyman tulee kehiin, niin Roslavikki lähtee alempiin kenttiin, ainakin ylivoimakenttiin, niin jos Roslavikissa saa jotain irti, niin siinä olisi ehkä potentiaalinen semmoinen kaveri, joka kannattaa nyt vielä äkkiä treidaa ennen kuin Hyman tulee takaisin, jos joku sen huolii, ja myydä se vaikka sillä, että se pelaa ykkösyyveitä Edmontonissa, niin ehkä sillä saattaa jotain irrota. Rasmus Dahlinhan nyt poistui
henkilökohtaisten syiden takia Ruotsiin, eikä ole mitään tietoa siitä, että kuinka pitkä keissi tämä nyt on. Hän on mun joukkueessa, niin toivottavasti ei kauhean pitkä. Roman Josista nyt mulla ei ole ainakaan ihan täysin 100% tietoa, mutta ei ilmeisesti ole mikään, niin kuin, ei liity siihen päävammaan, mikä hän kesällä sai, että hänen pitäisi kyllä olla niin kuin pelivalmiina tässä aika lähiaikoina. Mutta tässä on muutama pelaaja ainakin, joiden tilanne on kyllä mielenkiintoinen. Joo, itsellä voisin pari nimeä ottaa, ketkä kovin lähellä omaa joukkuetta tällä hetkellä on, että Toronton Joseph Wallin nappasin ihan viimeisellä kierroksella omaan joukkueeseen sinne täyttämään IR-slottia. Oli tosiaan aikaisemmista jaksoista, kun puhuttiin, niin henkilökohtaisten syiden takia poissa. Oli niin sanottu family matter, mutta on palannut nyt joukkueen harjoituksiin ja tällä hetkellä itse asiassa taisi painoa AHL:ään tähän conditional stinttiin, eli siellä saa muutaman matsin vetää kuntoa kohottaen. Niin. Eli pikkuhiljaa tulossa takaisin siihen Stolarsin viereen, niin saa nähdä, miten Bollilla lähtee kausi liikkeelle sen jälkeen. Että ei ole osaa sanoa yhtään, minkälainen kunto Ukkerilla on ja minkälaiset pelihalut on siellä, että minkälaista tulosta tulee vetämään. Mutta jos jossain sarjassa vielä Josep Bolli löytyy free agenteista, niin tässä voisi olla ehkä sellainen kokeilu monelle pelaajalle. Toisena voisin tämän Jamie Bennin tilanteen käydä tässä näin, että nappasin itse tosiaan myös itseään korostaen tuolta favoreista tai free agenteista. On tällä hetkellä vielä IR long term listalla, mutta nyt on päässyt joukkueen kanssa vähän luistelemaan ja odotetaan, että Jamie Bennikin paluu on tässä pikkuhiljaa tulossa. Et toki kun loukkaantuminen ei ole ollut mikään nilkkavamma tai rannevamma, vaan tämmöinen kasaan painunut keuhko, mikä on vaatinut leikkaushoitoa, niin ei osaa yhtään sanoa, että miten ja minkälaisessa kunnossa Jamie Benn tulee takaisin ja tuleeko tässäkin sitten jossain kohtaa se ikä vastaan, kun täällä iästä ollaan puhuttu, että tekeekö piste per peli vai tekeekö piste per 10 peliä. Mutta sanoisin, että tuolle Dallasille niin toi Jamie Benn tulee olemaan myös semmoinen pukkukoppipelaaja ja hahmo siellä, niin voi tehdä ihan hyvää joukkueelle ja kyllähän Benni tulee pisteitä ottamaan, että se on vähän tuonne jokerikortti. Tuossa suomalaisista, jotka tietysti kaikkea kiinnostaa, niin Kulta-Mikke Granlund tuossa joku aika sitten hiukkasen ouossa tilanteessa vielä, ja näytti vähän erikoiselta se, että miten siinä tapahtui, mutta ilmoitettu on, että viikkoja ainakin pitäisi olla pois, jos ei mitään ihmeempiä tapahdu. Rasmus Ristolaisella edelleen myös sama viikkoja vielä kestää ennen kuin palaa takaisin. Patrick Laine menee kuukausia osastolle, että siinä mielessä vähän synkeät kuvat kaikilla näillä kolmella ja minkälaisessa tilanteessa sitten tulee takaisin ainakin Granlundille hyvä paikka sitten, että Anaheim on lennossa, niin varmasti helpompi tulla siihen takaisin siihen joukkueeseen. Mutta siis sillä niin kuin näistä kolmesta, jos miettii, niin varmaan Granlund on jo about kaikissa liigoissa otettu, mutta ei nyt ainakaan kannata lähteä sitä droppailemaan, että kyllä se sieltä tulee, jos ei ole ihan täynnä loukkaantumisia joukkue. Mutta sitten Patrick Laineen kohdalla voi olla semmoinen, että kannattaako sitä pitää siellä, koska kausi alkoi tosi heikosti ja sen lisäksi sitten tulee tämmöinen kuukausien poissaolo, niin kyllä mä melkein sanoisin, että heittäkää se vaan sinne free agent laariin ja ottakaa vaikka sinne Järsotti joku toinen sopiva pelaaja, joka siellä on vapaana. Sitten Rasmus Ristolainen, niin voi olla free agentti näin, että siinä voi varovasti, hän tuo kuitenkin semmoista upsidea sinne kentälle, ettei välttämättä niin kauheasti pisteitä, mutta noin niin kuin muuten, niin siinä voi olla semmoinen ihan mielenkiintoinen haku, jonka voi saa free agentista sitten itselleen, että varsinkin kun tuo lähenee sitten pikkuhiljaa tuo paluu. Sitten tämmöisiä kohtalaisen ison profiilin äijiä, joita täältä nyt löytyy, niin esimerkiksi puolustajista Shane Gostisbehere, hänellä ilmoitettiin, että hyvin pientä vammaa ja palasi takaisin, mutta hajosi sen jälkeen uudestaan ja sitten pistettiin injured reserveen, jonka jälkeen ei ole minkäänlaista tietoa sitten, että kuinka pitkään tulee olemaan pois. Tähän ihan vinkkinä, että siellä Carolinalla saattaa olla sellaisia pakkeja, jotka saattaa olla tuolla free agentteina ja niitä voi sitten vähän sovitella siksi aikaa pois, siksi aikaa joukkueeseensa, kun toi Gostisbehere on pois. Sitten Dougie Hamilton, niin ilmeisesti ainakin viikon pois on aika tuore vamma hänellä, joten ei kannata hätäillä senkään suhteen, mutta toki ison profiili äijä
New Jersey Devilsissä, ja sielläkin tietysti Simon Nemec sitten varmaan paikkailee tätä Hamiltonin roolia. Saa nähdä, että miten tällä kertaa viime kaudella se ei oikein lähtenyt vastaavassa tilanteessa. Sitten maalivahtiosastolta tämmöisiä nimiä kuin Joey Daccord esimerkiksi, niin hän on nyt ihan uunituoreena tällä hetkellä, nauhoitamme tätä lauantai-ehtoona, niin ihan uunituoreena tietona on, että on pois ja todennäköisesti jonkun aikaakin, niin näyttää pahalta sen suhteen. Sitten Aiden Hill, ilmeisesti ainakin joulukuulle asti, jos on Elliot Friedmanin uskominen. Thatcher Demko, suosikki loukkaantuja, jolla on aina pientä jotain hienoa, niin hänellä on sitten semmoinen tilanne, että säästellään enemmänkin, ettei oikeata loukkaantumista siellä sitten taustalla. Ja sitten tietysti Pittsburghin Tristan Cherry useamman viikon tulee olemaan pois, joten siellä Silovs saa entistäkin isompaa roolia. Ja olisiko tässä vielä jotain nimiä heittää? No, Sandursi menee noihin puolustajaosastoon, mutta hänellä on semmoinen, että ilmoitettiin silloin, kun jäi pois, että viikkoja menee, ja nyt alkaa niitä viikkoja olla kulunut tässä, että sen perusteella alkaisi olemaan paluu aika lähellä. Ja sitten Richard Rakel, useampi viikko pois, 3 position äijä Pittsburghissa, aloitti myös kauden tosi hyvin, niin aika hankala sanoa, että mitä hänen suhteen kannattaa tehdä ja miten toimii, että kannattaako esimerkiksi tradeille yrittää pistää häntä pihalle sieltä. Ja sitten vielä Katsakin veljekset tradeillä useampi viikko tässä vielä mitä vedee, ja toisella veljeksellä Matthewllä, niin hänellä ei ole aikataulua, että koska on paluuta tekemässä. Niin tässä nyt tämmöisiä, jotka on jollain tasolla edes tilanne muuttunut sen jälkeen, kun toi drafti oli. Joo, voitaisiin sitten siirtyä siihen vähän, että kenellä voit korvata nämä loukkaantuneet pelaajat, että ketä siellä olisi semmoisia, niin kun mä tätä Yahun sivua katon, että täällä näitä, että kuinka monta prosenttia omistaa tämän pelaajan. Niin täällä on muun muassa ihan ensimmäisen sinulla Gauthier edelleen 8%, eli jos jollain nyt omassa liigassa Gauthier on vielä free agent, niin siellä kyllä nukutaan ruusuisen unta. Siellä on myöskin Leo Carlson 76% omistettuna, eli sekin löytyy aika monesta liigasta free agenttina. Nyt niin kauan ainakin kun tämä Anaheimin lento jatkuu, niin tätä heitä niin kuin ehdottomasti kannattaa kyllä poimia. Ja Troy Terry on joku 56, olisiko, kun mä viimeksi katoin. Eli, ja hän pelaa ykköskentässä ja ykkösYVtä, niin kyllä nämä Anaheimin pojat kannattaa nyt ainakin toistaiseksi mun mielestä ehdottomasti napata tuota kyytiä. Mitäs mieltä te olette noin niin kuin yleisesti, että jos sitä Anaheimia miettii ja epäilyksenä saattaisi olla, että tahti saattaa vähän hiipua siitä, niin lähtisittekö itse kaupittelemaan vaikka jotain tästä kolmikosta Terry, Gauthier, Carlsoni, että lähtisi kokeilemaan vähän sellaista vakaampaa kalaa niin sanotusti näillä? Itellä vaikka niin kuin on monta vuotta uskonut siihen, että Anaheim tekee kovaa nousua ylöspäin, mutta ei se vaan niin kuin mun paperissa on näin radikaalisen nousu voi mitenkään olla, että ei tämä voi, vaikka on kuinka coach Squee siellä penkin takana, mutta periaatteessa haluaisin olla väärässä, mutta kyllä mä niin kuin, jos mulla olisi Anaheimin pelaajia tuolla muuten kuin toi McTavish, joka ei ole ihan samanlaisen lentoon lähtenyt, niin kyllä mä käyttäisin ehkä trade-assetteina, jos siellä on ottajia vaan tämmöisiin perinteikkäämpiin playoff-seuroihin, ketkä syttyy ehkä enemmän pelailemaan siinä joulun jälkeen keväällä. Itse on se, mitä on Anaheimin pelin katsonut, niin Gauthier näyttää niin hyvältä, että mullahan on itsellä se, ja mä en kyllä niinku, kyllä mä voisin sen treidata, mutta se ei kyllä niinku halvalla lähde. Et mä en niinku usko mihinkään ihan totaaliseen sulamiseen. Niin hyvältä hän näyttää, mutta totta kai hänen trade-arvo on nyt huipussaan, että jos hänestä saa jotain tosi varmaa, kokenutta supertähteä, niin miettisin sama Carlsonin kohdalla ja sama jopa Bedardin kohdalla, että kyllä kaikki mun mielestä nämä 3 on semmosia, että nuoruuden takia, että ei ole vielä sellaista niin kuin rutiinia, että pystyttäisiin näyttämään, että hän on pelannut 82 peliä tällä tasolla ihan vaan sen takia. Kyllä mä miettisin, että jos on tarjolla hyviä mahdollisuuksia, niin nämä 3 on mun mielestä ainakin semmoisia, jotka on nyt niin superkuumia, että heistä voi saada tosi valtavia kaloja takaisin. Teillä on niin kuin muuten semmoista mielessä, että ketkä
tämänhetkisessä Fantasyssä on vetänyt sen verran kovempaa kuin mitä olettaa sopii, niin tulevaa ajatellen, että ketä kannattaisi lähteä ehkä treidailemaan tai kaupittelemaan eteenpäin ja hankkia tilalle jotain. Ehkä semmoista tyyppiä, joka sitten siellä tulevaisuudessa on parempi. No, mä voin 4 nimeä itse asiassa voin heittää tästä näin. Mulla on tää Cutter Gauthier siellä, mä en jaksa uskoa. Voi olla, että tässä on pikkusen värilasit päässä, tällaiset oranssit lasit, ja toivon, että tulee tippumaan sieltä. Sitten on tämmönen, mitä kaikki nyt varmaan odottikin, että tulee olemaan korkealla pistepörssiä kuin Nick Schmaltz. En jaksa yhtään uskoa, että tulee jatkumaan samanlainen meininki tämän, niin kuin, tästä kun mennään eteenpäin joulua ja kevättä kohti. Evgeni Malkin. Kaikki odotti, että tällä kaudella räjähtää vihdoin ja ikuinen lupaus syttyy liekkeihin. Ei, on pelannut kyllä niin kuin tosi paljon ylärekisteriin. Ja sitten New Jersey Devilsistä Dawson Mercer. Niin näillä 4 nimellä mun mielestä kaikki painanut aika kovalla pisteprosentilla tähän mennessä, ja en oikeastaan kenestäkään usko, että tulee pysymään ihan täysin samana. Tuo Malkin mielenkiintoinen nimi siinä mielessä just, että täytyy jossain noista ennakkolähetyksistä siitä puhua, että ainakin pari edellistä kautta sinne pistepörssin kärkeen kivunnut alkuvaiheessa, ja voidaan se toki tosiaan sanoa näin, että taas kerran se teki sen saman, mutta sitten kääntöpuolena on tämmöinen, että siellä on nämä kokeneemmat Pittsburghin äijät sanonut, että kesätreeneissä mentiin todella kovaa, ja siellä on muun muassa ollut tämmöisiä juttuja, että takaperin luisteluharjoitusta tai jotain tämmöistä vastaavaa siinä tilanteessa, jos jonkun pienpeli hävisi, ja esimerkiksi Crosbylta kysyttiin, että no, tuliko paljon luisteltua takaperin, ja se sanoi, että no en mä kauheasti hävinnyt, että siellä on perus Crosby-meiningit ollut, niin siinä mielessä voisi odottaakin, että Pittsburghinä saattaa vähän olla nyt kovemman tason meiningit päällänsä, että saa nähdä, miten se lento siellä jatkuu. Joo, niin kuin mä ennakossa sanoin, niin kyllä mun mielestä Pittsburgh on parempi joukko kuin viime vuonna, mutta silti mä oon sitä mieltä, että Pittsburghin pelaajista tällä hetkellä, jos jotain saa irti, niin kannattaa treidata, että vaikka kuinka Pittsburgh-lasit päässä, niin ei tuo joukkue niin paljon parempi ole, että kyllä esimerkiksi Malkin on ehdottomasti sellainen pelaaja, että jos se on kuitenkin sellainen seksikäs nimi, että jos sen saa nyt kaupiteltua, niin kaupittelisin. Ja yksi pelaaja, joka on meidän liigassa ainakin tällä hetkellä overallissa 2, eli Jack Eichel, on nyt ehdottomasti myös sellainen pelaaja, että jos saatte hyvän diilin, niin kyllä mä en siis sitä sanoa, että hän romahtaisi, mutta kyllä hänen kausi on vähän liian hyvin mennyt toistaiseksi, että kyllä mä sanon, että hän on nyt myös sellainen, joka kannattaa pistää mieleen, että jos te omistatte hänet, niin hänestä voi saada hyvän hinnan. Niin minkälaista vastinetta sitten, jos sun täytyisi lähteä vaikka miettimään sitä, että sä kaupittelisit pois Eichelin, niin olisiko se sitten jotain, että sieltä tulisi vastineeksi jotain, no kun näitä on niin vaikea liikutella näitä todella isoja kaloja, mutta olisiko se sitten, että Makaria joku esimerkiksi vai sitten joku sellainen kombodiili, että... No siis sähän voisit yrittää kisutella esimerkiksi Kutserovia, jolla on lähtenyt aika heikosti kausi käyntiin, niin kuin Brendan Pointillakin molemmilla, ja ei varmasti tule jatkaa noin surkeata niin tuotantoa. Niin ainakin vaihtaisin päittäin ihan tällä sekunnilla Kutserovin tuohon Eichelin tai Eichelin Kutseroviin. Joo. Sitä, mitä mä mietin siinä on se, että onko niiden NS-piste odottama niin samanlainen sitten loppua ajatellen, että siinä pitäisi saada semmoinen selkeä upside, ettei tekisi semmoista toisesta taskusta toiseen meininkiä. Toki täytyy ottaa huomioon, että Kutserov esimerkiksi niin on laitapelaajia, jotka on aina harvinaisempia näissä, että siinä mielessä se on oikeassa, että se voisi olla semmoinen pelaaja, jonka sitä nappaisi. Joo, tai jos Eichelistä saa jotain pakkia, esimerkiksi jotain Bouchardia tai Verenskia. Bouchardi varsinkin on nyt tällä hetkellä, kun Edmontonilla on vähän nohainen startti, niin semmoinen pelaaja, jonka voi saada aika ilmaiseksi, ja kuitenkin pakeilla on aina paljon enemmän tuommoisilla pisteitä tekevillä pakeilla paljon enemmän valueja kuin jollain pelkällä sentterillä, niin tekisin senkin treidin. Mä oon vähän eri mieltä tuosta Eichelistä. Mä arvostan sen aika korkealle tuossa, vaikka nyt se on se pelkkä sentteripositio siellä, mutta kyllä mä näen, että nyt ollaan siellä pisteessä, mitä niin kuin Eichelilta on koko ura odotettu, että ei pelkästään se piste per peli, vaan jopa 1,5 pistettä per peli, niin mä näen, että toi lento tulee kyllä jatkumaan tuossa. Sä meinaat, että yhtäkkiä 29-vuotiaana hän löysi nyt sitten
Idaksen kosketuksen. Okay. Kyllä, mä luulen, että se liittyy myös siihen, että sinne on saatu joukkueeseen Mitch Marneria ja joukkue näyttää oikeasti tosi kovalta. Joo, kyllä toi on mielenkiintoista nähdä sinänsä koko Vegasia, että nythän siellä pikkusen hyytyi se alkutehtailu. Toki sillä niin kuin, jos miettii ja muistaa vaikka viime kauden, niin nehän tuli samalla lailla niin kuin ovista sisään ryminällä ja hirveätä rock'n'rollia ja hirveätä pistetehtailua, mutta nyt kun Mark Stone klesahti, niin se jotenkin tuntuu, että koko joukkueen semmoinen yleinen suoritustaso on pikkusen puonnut, että siellä ei ole samanlainen rallattelu. Toki siinä voi myös sitä miettiä, että onko se realistista, että aika tekee 4 pistettä per peli joka pelissä, että eihän se ole, että se 1-2 pistettä per peli on paljon todennäköisempää pitkässä juoksussa, mutta onhan se siis sinänsä näin, että eihän se Eichel ole niin hyökkäävä pelaaja sit kuitenkaan, että se on myös semmoinen niin kuin toiseen suuntaan menevä sentteri, että se on aika semmoinen kokonaisvaltainen sen lisäksi, että se tekee paljon pisteitä, ja sitten kun se toiseen suuntaan meneminen ei ihan hirveästi näy fantasy-tilastoissa, jos ei ole tämmöinen Auston Matthews, josta voi toki olla montaa mieltä, mutta joka vääntää siellä AVT ja ottaa niitä blokkeja ja tällaisia, joilla tuo sinne, niin Eichelilta puuttuu sitä, ja sitten kun, no kyllähän laukoo paljon, mutta ei kuitenkaan mitenkään niin kuin ylitsevuotavasti tyyliin Ovechkin, joka parhaina vuosina hakkas, jos ei saanut pisteitä, niin hakkas niitä laukauksia, niin hemmetisti, että sai niille sitten pisteitä. Että on toi on niin kuin mielenkiintoinen debatti ja sellainen varmasti kiinnostavi pelaaja, mutta ehkä isoin ongelma just minkä mä siinä näen on se, että mikä se value sitten on, minkä se siitä pitäisi saada, ettei se menisi vaan semmoiseksi, että okei, se saat nyt Eichelin ja mä saan nyt just vaikka Kutserovia ja sitten ne tekee saman verran pisteitä, mutta toki sitten se on aina sen odottavan mukaan. Ja mä haluaisin sen ehkä nostaa vielä tuosta, kun se Mitch Marner tuli sinne, että Marnerhan on hyvä hyökkäyspäähän, mutta sillä on myös se taito vähän lakasta niitä niin kuin oman ketjun liikoja silleen, että varmasti olisi niin kuin enemmän tullut miinusta myös muille ketjukavereille, jos Mitch Marner ei ole siellä ollut jeesaamassa myös tilanteessa, että tämä on ehkä myös se, mitä Torontolla tällä kaudella on ollut sitten ongelmana, että se on aika vaikea ollut korvata se Marneria. Joo, on se näin. Ja tietysti Marner nyt se on välillä pelannut Herttelin kanssa siinä ja nyt on taas pelannut Eichelin kanssa ja tällä, että se tuntuu, että se myös jonkun verran vaikuttaa ja vaikuttaa paljonkin siihen, että minkälaista tulosta sille sitten tapahtuu kentällä sitten, kun on mukana. Tuosta yleisesti, kun miettii, nyt jos mennään tuohon Vegansiin vaikka, niin siellä on vaikka tämä Mark Stone, jota tuossa yhdessä liigassa itselläni roikotan ja kallistumaan siihen, että jos teillä on mahdollisuus treidata se pois ja joku sen haluaa ottaa ja siitä saa ihan kelpo rahan takaisin, niin vaikka se silloin kentällä ollessaan tekee paljon pisteitä, niin kyllä se melkein kannattaa kohta treidata, jos sitä vaan joku jotain tarjoaa sillain semmoista edes säädyllistä, koska se on vaan niin paljon pois, että ne ilon hetket on vähempiä kuin ne surun hetket sitten, kun se korkeinta, pahimmassa tapauksessa vie sieltä niin kuin penkkipaikan ja parhaassa tapauksessa IR-slotiin ja sitten vaan odotellaan, että koskahan se sieltä palaa takaisin. Oliko teillä mitään muita nimiä vielä, jos puhutaan NS ylärekisteriin vetäneistä pelaajista, niin tuleeko vielä mitään name-droppeja? No mä voisin ottaa vielä noin Pittsburghin maalivahdit, että Tristan Cherry viime vuonna 2 kertaa AHL:ssä ja Artur Siloskaan nyt ei ole mikään maailman nimekkäin maalivahti, että molemmat on aloittanut yllättävän hyvin. Sama Merlinskis ja Dopes ja Knight on kaikki mun mielestä semmosia, että voi olla, että jatkuvat samaa niin kuin yhtä hyvällä tasolla, mutta jos heistä saa jotain takaisin, niin mun mielestä kaikki on vetänyt vähän ylärekisteriin, mutta aika näyttää. Joo, tuo Knight varsinkin, no nyt tätä nauhoittaessa edellisessä yönä piti 0 peliä tällainen, niin alkaa overalleissa ole, ja varsinkin niissä liikoissa, joissa maalivahipisteet on semmoiset niin kuin overpowerit, niin on kyllä varmaan semmoinen nimi, että siitä voi saada yllättävänkin hyvän vastineen, mutta sitten taas toisaalta sinne päästään taas siihen, että ei sitä kannata treidata kuin maalivahtiin, ja sitten aika harvassa on ne tyypit, jotka on vaikka sillä, että en mä enää usko tähän Hellepakkojen tai Ottikeriin tai Vasilevskiin, että kyllä mä otan ton Knightin tänne mieluummin ja vaihtaan päikseen, niin aika harvassa ne on, että sitten se pitäisi joku paketti matkadiili siihen tehdä, että siitä jotain oikeasti saisi, mutta siinä on ihan semmoinen potentiaalinen, jota voi just miettiä, keneen sen vaihtaisi. Muistaakseni joku siitä Knightista sanoi meidänkin kausien ennakoista, että on semmoinen pelaaja,
tulee olemaan kova ensi kaudella ja saattaa ryöstää niitä pelejä sieltä täältä. En muista kuka oli, mutta... Niin, vaikea arvata kuka se oli, mutta näistä niin kuin yliodotusten, mitä olettekin sanonut tuossa ja mitä on jo käyty läpi, niin sitten Shane Pinto on yllättävän korkealla ollut, joka on pelkkä sentteri ja Ottavassa vaikka Katsakki on pois, niin silti rooli on kohtalaisen pieni, niin silti on tehnyt aika hyvin pisteitä. Fantasy-mielessä ainakin, niin kannattaa miettiä, että voisiko sen saada tradettua johonkin parempaan sentteriin, vaikka tai varmempaan sentteriin. Sitten toki Vancouverin Sherwoodi Metsän kasvatti, eli itse Sherwood, niin hän voi olla myös sellainen, joka tuo paljon taklauksia ja muuta tämmöistä, mutta siellä on Vancouverilla todella synkkä ja pitkä tämä loukkaantumislista, että mikä on rooli sitten, kun sieltä alkaa äijää tulemaan enemmän takaisin ja kun hakevat sinne muotoonsa. Sitten Islandersissa tämä Heineman on myös semmoinen, joka on hyvin saanut pisteitä ja hänestä voisi jonkunlaista vastinetta saada joltain epätoivoiselta, joka on turhautunut omiin pelaajiinsa semmoisiin hyviinkin ja saattaisi esimerkiksi johonkin Jordan Kairuun mennä päikseen joissain liikoissa jopa tai jotain tällaista vastaavaa. Et siinä mielessä. Ja sitten tommosia, joista mä mietin tämän Mark Stonen lisäksi, jotka on periaatteessa ihan hyviä pelaajia, mutta jotka on semmoisia, jotka kannattaisi treidata pois, niin Kairo, no tuossa ennen kuin aloitettiin tämä, niin puhuttiin siitä, että todennäköisesti nyt rupeaa tykittelemään, kun kävi poppareilla, mutta se on jännä juttu, että St. Louisilla aina siinä vaiheessa, kun pitää ruveta etsimään syyllisiä ja halutaan herätellä joukkuetta, niin se on aina se Kairo, joka lentää sinne katsomaan siinä kohtaa, että mikä siinä on, että pitäisikö siinä vaan nyt niin kuin ratsastaa sillä nimellä ja pistää se lihoiksi niissä liikoissa, mitä on, ja yrittää saada sille sitten susta varmempaa suorittajaa tilalle. Sitten toinen, joka tässä on niin toi Rasmus Dahlin, niin nyt kun se tilanne on se, että tiedetään, että ennen kauden alkua siellä oli vaimolla isoja ongelmia, niin kuin oman terveyden kannalta, painaako se mielessä, todennäköisesti painaa, nyt tuli tämä poissaolokin, 1+1 kun laskee, niin varmaan liittyy siihen asiaan, mitä siinä tulee tapahtuu, niin siinä voisi olla myös semmoinen, että siitä voisi saada ihan mukava treidivalueen, varsinkin nyt kun se on poissa, ja kun ei tiedä yhtään, että koska se tulee takaisin, ennen kuin sitten selviää, niin kuin, että koska se tulee takaisin. Ja sitten Steven Stamkos, jos löytyy joukkueesta ja sillä saa jotain heruteltua, niin kannattaa sitä ainakin kokeilla kaupitella, että jos vanhat meritit kantaisi ja joku sen suostu sieltä huolimaan. Mutta tämä voi kääntää myös toistepäin, niin kuin sillä lailla, että Dahlin on nyt varmasti semmoinen, jonka voisi myös saada helpommalla. Hänellä on huono alkukausi ja nyt tulee tämmöinen henkilökohtainen, että jos uskaltaa ottaa sitä riskejä, niin on hän parhaimmillaan yksi parhaimpia fantasy-pakkeja. Että vähän sama kommentti voisi sanoa Quinn Hughesista tai Josista, että no nyt jos haluaa niin kuin semmoisen pelaajan, jonka osakkeet on nyt vähän alhaalla, jolla on kuitenkin potentiaalia voittaa sun fantasy-liiga, niin miksi ei? Stamkosista on ollut puhetta, okei, hän on ollut kyllä aivan koiran paska viime vuonna ja tänä vuonna, mutta hänellä on nyt ollut treidihuhuja, että hänet treidattaisiin, ja että miten se sitten vaikuttaa häneen, että jos uskalta, niin, että onko siinä vielä piilevää potentiaalia, että syttyisikö se jossain toisessa jengissä, vaikea sanoa. Niin, jos ottaa tuosta Stamkosestakin lyhyesti, niin se on jännä kun seuraa hänen toimiaan sattuneesta syystä, kun se on vastajoukkoista löytyy yhdessä liigassa, niin se jotenkin tuntuu, että se säästelee sitä laukausta, että nyt kuluvalla viikolla yhtäkkiä tempas se one-timeri sieltä ja yläpelti helähti ja 0,3 sekuntia aikaa ja tällä, että on kunnon semmoinen blast from the past ja sitten taas varjojen maille sen jälkeen, niin se on tosi outo tilanne, että onko siellä jotain sellaista sitten, että sattuu johonkin nivuseen kaikki laukaukset ja sen tekee sitä sitten säästelle. Joo, ja silleen laukausmäärätkään on kovin ollut, siellä on niin kuin, saattaa olla 1-2 laukausta per peli, että huomaa, että toi voi oikeasti liittyä johonkin tommoseen, että ei ole enää kroppa siinä kunnossa, että pystyy. Niin, sitten mulla oli vielä tuohon buy low-listaan, eli semmoisia, jotka on nyt aloittanut nuhaisesti, jotka mun mielestä kannattaisi pelastaa omaa joukkueeseensa halvalla, on esimerkiksi Panarin, joka on ollut huono, ja New York Rangers on ollut huono. Ja vielä suuremmin toi Point Kutserov kaksikko on mun mielestä semmoinen, joka kannattaa, nyt on niin kuin viimeinen hetki snaippaa ne kaksi. Niin kuin jos joltain saatte puoli-ilmaiseksi, ei nyt puoli-ilmaiseksikaan, mutta mä väitän kuitenkin, että tämä Point Kutserov Panarin porukka tulee kyllä nostaa tasoa
kauden edetessä, eikä todellakaan jää tolle tasolle, mitä tällä hetkellä ovat tuoneet. Joo, mä oon ihan sillä samaa mieltä tuossa, kun mainitsit vaikka siitä Dalenista, että tämä on aina tämä kääntöpuoli, että miten sen ottaa. Että jos sä saat myytyä sen kalliilla, niin myy, mutta jos sä saat ostettua sen taas halvalla, niin osta. Se on niin kuin ihan totta. Ja justiin näistä pakeista, jos täältä nyt nostellaan nimiä, niin toi Quinn Hughes, niin mitä ihmettä, todella nuhaset averaket, sitten Thomas Harley, no toki on nyt joutunut sinne kakkosyyveihin ja Dallas on ollut vähän heikonlainen, mutta hänetkin voi saada halvalla. Kukahan se just möi tässä omassa liigassa. No joo, ei mennä siihen. Sitten Jose Theodore on aika matala averake, mutta hänkin on semmoinen varma suorittaja ollut tässä, niin sitten noihin mainittuihin nimiin, niin semmoisia, että kannattaa vähän kosiskella ja miettiä, että mitä siellä voisi olla. Sitten toki esimerkiksi Ovechkin, niin hänellä on aika vaatimaton alku ollut, että voisiko sitä saada jollain yllättävällä diilillä itselleen ja sitä kautta sitten löytää sen jyvän ja saada hyvät pisteet sille sitten loppukautta ajatellen. Ei siitä ole enää mihinkään. Se on ennätyksessä tehnyt ja Washingtonin viime kausi oli ihan täys suonenveto ja Ovechkin ei enää kiinnosta ja bla bla bla. Ja ei, älkää ottako Ovechkinia. Mulla ei niin kuin, riitä luottoa Ovechkiniin. Eli ensi viikolla nähdään meidän liikessä, kun ja treidi. Joo, mutta ehkä miten pari sitten maalivahdeista? Niin, no, tai Jordan Binnington esimerkiksi on semmoinen, jota mietiskelin tuossa, että St. Louisilla on ollut vaikea alku ja tällainen, mutta siellä kuitenkin kova luotto itsellä on siihen valmentajaan esimerkiksi ja näin, niin sitten voisiko sen saada sieltä haettua. Mutta sitten mä en usko, että vaikka joku Vasilevski, jolla ei ole välttämättä ollut kaikista paras kauden alku, niin että sitä kuitenkaan kauhean halvalla esimerkiksi saa, mutta Binnington on yksi semmoinen, jota mietiskelin tuossa. Mulla on myös pari pelaajaa, voisin ennen kuin hyppään maalivahtiin, mulla ei siis maalivahtilistalla ole ketään tässä näin, että voitte napata niistä kiinni, mutta voisin heittää noin kenttäpelaajia vielä ton Nicolas Ehlersi, vaikea, tai siirtyi toiseen joukkueeseen, niin vaikea startti ollut, mutta mä näen, että tulee kyllä niin kuin jatkamaan ja nyt on ehkä näyttänytkin vähän sitä, että on tullut pisteitä vähän paremmin siellä. Ja sitten mun papereissa oli Kent Johnson. Mä odotin, että olisi tällä kaudella tehnyt vielä enempää tulosta, että olisiko tämä ollut se kausi, kun olisi Kent Johnsonin vetänyt itseänsä paremmille pisteille, mutta ei ole pystynyt niin kuin yhtään lunastamaan niihin odotuksiin. Ja sitten Coloradon pakeista, vaikka nyt on tunnetusti vähän enemmän tuonne puolustuspäättyy oleva puolustaja, niin Devon Taves on myös aika pienellä pinnamäärällä vetänyt tämän alkukauden. Niin siinä ehkä se mun 5-senttinen näihin kenttäpelaajiin. Niin, maalivahdesta piti sanoa Bailo maalivahteihin. Se, joka itselläkin on, jonka tuossa alussa mainitsin, niin Ullmark on ollut tosi heikko, ja siinä on myös semmoinen, joka voisi saada halvalla, ja mä uskon, että Ullmark kyllä parantaa. Ja miksei Sorokkinkin. Mä väitän, että Sorokkin on yksi NHL:n parhaita maalivahteja joukkueen, että voi vaan valitettavasti NHL:n parhaimpia, mutta edelleen laatumaalivahti. Molemmat näistä, Ullmark tietenkin ihan vesinäukko, että kyllä pitäisin silmällä, jos on saatavilla, niin näitä kahta. Joo, toi Ullmarkin tilanne on siinä mielessä aika mielenkiintoinen, että hänellä tuli vähän tämmöinen Stolarsmainen ulostulo, siis myös Stolarsilla tuli ulostulo tästä, että joukkue ei oikein suorita kauhean hääppöisesti. Ja että on semmoisia, käyttiköhän tämmöistä termiä kuin immature, eli ei kauhean kypsä joukkue ilmeisesti hänen mielestään ole siinä eessä, että siinä mielessä se on pikkuinen riski, mutta kaiken tämän huomioon ottaen, niin se voi olla, että sitten just, että hänet saa sieltä sitten haettua halvalla ja vaihdettua esimerkiksi tämmöiseen nimeen kuin Chicagon Knightti, vai mitä mieltä olette? Haluan ottaa esille tuona Gabriel Landeskogin, että mä tiesin tämän jo kyllä, siis tämä oli varma tieto jo kauden alussa, että se kuka sen draftaa tekee ison virheen. Landeskog, hänestä on tullut vähän niin kuin jopa semmoinen kulttipelaaja, kun joka kausi puhutaan, että no, joko se tulee takaisin, koska hän on Coloradon kapteeni, ja eihän hän missään nimessä huono pelaa, mutta eihän hän ole koskaan ollut mikään fantasy-jyrä, siis ei hän ole ollut koskaan mikään semmoinen niin tähti-fantasy-pelaaja, niin kuin,
Ja nyt vielä vähemmän, taitaa olla 3. kenttää jo tiputettu, että päästäkää irti Landeskogista, ei vaan yksinkertaisesti. Mä ehkä tuon Landeskogin arvon näen ehkä joukkueen enemmän semmoisen henkisenä tällä hetkellä. Mä toivon, vaikka mä en Coloradosta sinänsä ihan hirveästi välitä, mutta mä toivon, että Landeskog pääsee vielä siihen, niin kuin, ei varmaan ikinä samaan vireeseen, mitä silloin finaalikaudella oli, mutta näen, että toi on enemmän tuolle joukkueelle semmoinen talismaani, minkä avulla saadaan ehkä hengitettyä vielä enemmän semmoista raikasta ilmaa tuohon joukkueeseen, minkä avulla voidaan mennä aika pitkällekin. Ja tähän vielä loppukaneettina näistä pelaajista, nyt kun on name droppailtu paljon, niin kyllä mä sen sanon, että jos teillä on paljon semmoista niin kuin porukkaa liigassa, joka ei vaikka Pittsburghiin usko, niin kannattaa rohkeasti käydä kokeilemaan sieltä. Kyllä siellä on semmoisia äijä, jotka vaan paukuttelee, vaikka tässä nyt oli epäilevä Tuomas Pittsburgh fanklubin perustajajäsen kuitenkin, niin sieltä voi saada yllättäviä diilejä. Esimerkiksi joku Brian Rustin osalta tai jonkun Carlsonin tai tällaisia, että ne on niin, varsinkin Carlson joutunut niin naurualaiseksi, että hänestä voi saada tällä kaudella paljonkin iloa irti. Tai miksei jopa Chris Letangista, jos lähdetään tälle linjalle. Ihan tämmöisenä niin kuin unpopular opinion meiningillä, että lähtekää vaan rohkeasti kokeilemaan. Tosiaan näissä fantasy-liigoissa yhtenä osasena, jos vähän mietitään tähän loppuvaiheeseen, lähetyksen loppuvaiheeseen, että kun mennään viikkotasolla ja käydään useammassa liigassa sillain, että on niin kuin otteluparit, joista aina voittaja saa sitten sarjataulukkoon pisteitä, niin välttämättä pelimäärät joukkueilla ei ole kauhean tasaisesti ja voi olla hankala saada pelaajia mahutettua kokoonpanoon, niin minkälaisia asioihin te kiinnitätte huomioita, kun te mietitte, että ottaisi joukkueeseen semmoisia, jotka olisi vain viikon verran esimerkiksi siinä joukkueessa tuolta free agent-loorasta? Mulla on ehdottomasti sillä lailla, että mitä mä teen, että mä ensinnäkin katson, että semmoiset päivät, kun mulla on tilaa ylipäätään rosterista, että jos mulla on niin kuin mun runko pelaa vaikka tiistai, torstai, lauantai, niin eihän mä tietenkään halua semmoista pelaajaa, jolla on tiistai, torstai, lauantai, niin se on itsestään selvää. Mutta sitten mä katson myöskin sitä, että ketä vastaan näillä jätkillä on. Että jos vastustajat on tyyli Vegas, Florida ja Toronto vaikka, niin ei ole ehkä paras mahdollinen aika ottaa vaikka maalivahtia siitä joukkueesta tai sitä ykköspyssyä. Että todennäköisesti, jos on vähän heikommat vastustajat, niin totakin kannattaa ehdottomasti seurata. Ja sitten ihan vaan niin kuin kikkailla noiden pelipaikkojen kanssa ja katsoa, että mistä saa niiden valua, jos haluaa tälleen viikkotasolla. Itse harrastan enemmän semmoista, niin kuin, että mä katson, että kenellä on back-to-back-pelit ja saatan ottaa jonkun, jolla on back-to-back-peli, joka mahtuu mun rosteriin ja sitten vaihan seuraavaan. Että näitä on tietenkin miljoonia tapoja tehdä, mutta tuossa on aika lailla semmoinen sapluna, millä itse yritän mennä. Ja sitten monesti, kun esimerkiksi Yahoosta pystyy katsoa, että ketkä on ollut viimeiset 14 päivää, niin ketkä on ollut kuumia pelaajia. Se on yllättävän tärkeää se, että itse olen huomannut sen, että jos joku pelaaja ehkä on niin nimekäs, mutta jos sillä on mennyt vaikka viimeiset 3 peliä ihan helvetin hyvin, niin silloin on todennäköisesti itseluottamus tapissa ja se todennäköisesti ampuu enemmän, se todennäköisesti menee maalille hanakammin. Se on niin kuin hyvä peli, niin kuin semmoinen fiilis. Ja monesti ne jostain syystä ne pisteet semmoisille pelaajille, jotka ei ehkä yleensä ole tottunut tekemään pisteitä, niin ne useasti niin kuin tulee semmoisissa niin kuin ryppäissä, muutaman pelin ryppäissä, kun itseluottamus kohoaa ja sitten kun se ruuti alkaa taas kuivumaan, niin sitten se alkaa hiipua, mutta niin tämmöisiä asioita mä mietin, kun mä noita free-agentteja tuolta kesken viikon vaihtelen. Aika samoilla linjoilla ollaan Daily Face-Offin schedulit on monesti käyty läpi. Tuohon ehkä vähän riippuen pelaajasta, mitä pikkailee free agent-listalta, niin mä tykkään myös katsoa kotipelit. Ne on yllättävän tärkeitä NRissä, että pitääkö sun matkustella 6000 kilsan päähän vai pääsetkö pelaamaan kotona. Ja sitten se, että jos vastustaja on pelannut edellisenä päivänä, niin se, että otanko mä mieluummin semmoisen pelaajan, millä saattaa olla 1 peli enemmän, vai semmoisen pelaajan, kuka pääsee pelaamaan sitten freshinä joukkuetta vastaan, kuka on pelannut edellisenä iltana. Niin tässä saattaa nähdä ehkä semmoisia pieniä variaatioita, mutta toi on ehkä tärkein, että katsoo ne viikon päivät, milloin sun joukkueessa niin sun core-tiimi pelaa, ja sinne ei ehkä hae sitä
pelaajaa, kenellä saattaa olla vaikka 4 peliä viikossa, vaan hakee ne niille päiville, milloin sun rosterissa on oikeasti tilaa, koska siinä muuten häviää niitä pisteitä, koska sä et peluta sitä pelaajaa, kenet sä otat sieltä listalta. Niin, toi varsinkin itselle semmoinen helmasynti, johon sortuu, on se, että haluaa luoda niitä menestystarinoita ja rupeaa niinku miettimään, että kelle se hot-jakso voisi tulla siitä, eikä ota sitten sen perusteella, että se hot-jakso on just menossa, että milloin ne pelaajat on kuumimmillaan ja milloin ne tekee paljon pisteitä, että siinä on jotenkin aina niin pessimistinen, että sitten lähtee siihen ajattelemaan, että joo, että tämä nyt on vetänyt 3 peliä hyvin, että kyllä se hyytyy heti, kun se mulle tulee. Että mä vielä mietin tuolta nelosketjusta tuon yhden äijän, ja sillä varmasti tulee olemaan todella hyvä meininki sitten jatkossa. Että se on semmoinen, että kannattaa mieluummin luottaa, niin kuin Eileksi tuossa sanoi, että kannattaa luottaa mieluummin siihen niin kuin todistettuun faktaan kuin siihen, että lähtee itse säveltämään, koska itse säveltämällä yleensä tulee aika paska sinfonia sieltä sitten, ja sen olen monesti saanut kokea. Ja yksi mikä on niin kuin kaikista kivointa ja mitä tulee itsekin paljon harrastettua, varsinkin tällä kaudella on tullut harrastettua sattuneista syistä, on sitten tämä maalivahtien haku, että ottaa niin kuin 1 peliksi jonkun maalivahin, koska sitten se on just semmoinen kunnon S-arpa, että tänne kun mä heitän uuniin nyt seuraavaan peliin, niin nyt se tulee se 0 peli sieltä ja tulee se voitto, ja mä saan yhtäkkiä 25 pistettä esimerkiksi Fantasyssä meidän liigassa, tosi hyvä määrä. Mutta sitten se kääntöpuoli on semmoinen, että esimerkiksi 1 viikon tuossa hävisin sillä, että kävin hakemassa näitä tämmöisiä maalivahteja, ja nehän toi pelkkää miinusta. Niin siinäkin mielessä kannattaa sitten miettiä, että oletteko gamblereita vai perättekö varman päälle, että minkälaista äijää sinne sitten kannattaa hakea sitten omaan joukkueeseen. Ja jos jaksaa niin kuin seurata sitä, että jossain joukkueessa vaikka jollekin äijälle annetaan se mahdollisuus, että se on nostettu vaikka edellisessä pelissä tai pari peliä saanut vääntää jossain kärkiketjussa syystä tai toista tai ykkösylivoimassa tai jonkun loukkaantumisen myötä tietää, että tämä nyt tulee palaamaan isoja minuutteja hyvässä roolissa, niin kyllä silloin ne pisteiden saantimahdollisuudet on suuremmat, että sitä kannattaa ehdottomasti kanssa jaksaa vähän katsella, eikä pelkästään sen perusteella, että okei, mä tunnen tämän nimen, että mä otan sen nyt, kun se nyt sattuu olemaan täällä vapaana. Mä olin just ottamassa kiinni tuohon, että jos puhutaan nyt sitten niinku pidemmän aikaisesta free agentista, että sä haluat semmoisen pelaajan, joka todennäköisesti sitten olisi viihtyisi siellä vähän pidempään siellä rosterissa, niin mun mielestä ehdottomasti näihin kannattaa iskeä näihin, että kun me ollaan tuossa lähetyksen alussa puhuttiin näistä loukkaantumista, niin kattokaa, että kuka ottaa sen ykkös-YV-paikan, että kuka on Josin tilalla ykkös-YV:ssä, kuka on Dalinin tilalla ykkös-YV:ssä, kuka on niin kuin, kaikki nämä loukkaantuneet pelaajat, että kuka sen paikan saa sieltä ykkös-YV:stä, ja jos hän on vapaana, niin se kannattaa kokeilla se arpa sitten. Että se, jos onkin vähän pidempään, esimerkiksi kuka se nyt loukkaantunut, joka on pidempään aikaa pois, Dupuaa, mä en tiedä pelasiko hän ykkös-YV:ssä, mä en ole nyt ei tainnut tällä kaudella pelata. Mutta joka tapauksessa, niin näissä kannattaa olla niin kuin tosi hereillä. Sama maalivahtien osalta sitten, että jos ykkösmaalivahti loukkaantuu, niin kannattaa olla hereillä, että katsoa, kuka siellä on kakkosmaalivahtina, jos se on vapaana, niin hyökätä sen kimppuun, että jos on pidempään pois, niin saattaa saada aivan ilmaiseksi free agentista ykkösmaalivahdin, joka pelaa joka ilta sen takia, kun todellinen ykkönen on. Tämmöisiä kannattaa, että jos pidempiaikaisia aarteita haluaa löytää, niin tämä on aika helppo. Menee daily face-offiin ja katsoo sieltä ylivoimakentät ja katsoo, että kuka sen ykkös-YV-paikan on lunastanut, niin ne saattaa joskus maksella aika kivasti. Ja toki näissä pitää ottaa huomioon myös nämä liigojen koot, että me nyt puhutaan aika yleisesti 20 joukkueen liigasta, missä me kaikki 3 pelataan, niin se FA-laarien tonkiminen, niin se Pallomeren pohjalla ei välttämättä ole niitä kuumia nimiä, että se menee vielä tarkemmaksi se säätäminen siitä, ja sitten aletaan puhumaan monesti siitä, että saako pelaaja parista taklauksesta sen 2 pistettä vai ottaako parista takaiskumaalista sen -2 pistettä, niin jos pelataan semmoista 10 joukkueen liigaa, niin siellä on huomattavasti enemmän laatulihaa siellä FA-laarissakin. Joo, se on kyllä tosi paljon sillä yleisesti tämä, että joka tätä podcastia kuuntelet, niin nämä kaikki puheet on aika pitkälti semmoista, että puhutaan täydestä liigasta ja siihen viittaavia hommia, että se saattaa kuulostaa aika absurdilta ja olla just jostain loukkaantumisesta, kun pystyy aina korvaamaan sieltä äijä sillä ja heittää vaan pois ylipäänsä. Mutta miten sitten, jos mennään tämmöiseen, että huomaa, että joku oma haku esimerkiksi draftissa, nyt aletaan elää sitä vaihetta, että data alkaa olla jo kohtalaisen paljon niistä äijistä ja miten niillä on kausi lähtenyt liikenteeseen, niin jos vaikka tuntuu, että se
Steven Stamkos, tai no ehkä se nyt on huono esimerkki, siitä on vaikea luopua tilanteessa kuin tilanteessa, ainakaan ilmaisiksi, niin missä vaiheessa te yleensä rupeatte miettimään, minkälaisia asioita pitää tapahtua, että te lähdette droppaamaan semmoisen äijän, joka te olette ottanut draftissa ja ajatellut, että tämä on mun joukkueessa koko kauden? Itsellä toi on tosi vaikea. Mä oon jotenkin semmoinen, että kun sen on draftannut, niin sit sillä ollaan aika pitkälle. Että sit vaatii ehkä aika kovankin traden, että suostuu luopumaan. Että helposti hirttäytyy jopa liian pitkäksi aika niihin pelaajiin, ketä on itse pikannut. Koska sit siellä vaakakupissa painaa se, että sit, mitä jos lähteekin sitten seuraavalla viikolla menemään ylöspäin pisteet ja sitten harmittaa, kun se on toisessa joukkueessa tai joku on painanut sen FA-laarista ilmaiseksi, niin toi on vaikea kysymys. Mä en tiedä, onko tuohon edes oikeaa vastausta, että missä vaiheessa lähtee. Se on niin ehkä pelaajastakin kiinni, että puhutaanko joukkueen ykkössentteristä tai kaavailusta ykkössentteristä vai puhutaanko tuommoisesta kakkos-kolmosentteristä vai niin kolmoskentän vasemmasta laiturista, niin ehkä se, että mikä se status on aikaisemmin ollut, että onko painanut viime kaudella 80-100 pistettä vai onko ollut semmoinen 3-40 pisteen mies, mutta itsellä ehkä on se perisynti siihen, että tulee liian pitkään niin kuin pidettyä ehkä jopa. Mä nyt oletan, että tämä koskee niin ykköskoskorin jätkiä, että semmoisia pelaajia, joita sä et haluaisi luopua, mutta ei vaan tunnu lähtevän tai tulee loukkaantuminen. Mulla se itsellä on yleensä se, että jos tulee sitten niin oikeasti pidempi loukkaantuminen, niin joo, mutta sitten täytyy ottaa mun mielestä tosi tarkasti myöskin huomioon, että mikä se sun tilanne on niin kuin siellä sun liigassa. Että onko sul niin kuin kaikki, oot sä niin kuin playoff-taistelussa mukana, että jos niin kuin playoff-viiva alkaa karata, niin sit sun on oikeasti pakko, että sulla ei ole niin kuin varaa tankata liikaa. Että esimerkiksi itsellä on tällä hetkellä 4 loukkaantunutta pelaajaa, mutta mulla on nyt käynyt hyvä tuuri, että mä oon voittanut pari viikkoa tuossa, että mä oon silleen niin kuin aika turvallisessa asemassa vielä tällä hetkellä, että mä pystyn niin kuin antaa pari viikkoa mennä ohi. Että näitä kannattaa kuitenkin miettiä, että jos sä oot niin 0-4 tässä kohtaa, niin kyllä sun on vaan pakko alkaa tekemään niitä moveja. Mutta mä yrittäisin ehdottomasti vaikka edes niin jotain niin tradea saada aikaiseksi, että noiden tuommoisten omien runkopelaajien heittäminen free agentsiin on suoraan sanottuna tyhmää, että kyllä sä nyt jonkun tradein saat, vaikka sä nyt häviäisitkin siinä vähän, niin riskejä on pakko ottaa siinä kohtaa, kun playoff-viiva alkaa karata ja pojat ei suorita, että niin se vaan on. Varsinkin näiden loukkaantumisten kanssa. Et sitten näiden huippupelaajien kohdalla mä sanoisin, että odota siihen asti, että koska semmoista huippupelaajaa ei ole olemassakaan, jolla koko kausi olisi pelkkää surua ja murhetta. Et jos mä mietin vaikka Stamkosia viime kaudella, niin siellä oli niitä hetkiä, kun mä olisin voinut hänet treidaa. Et kun se näytti siltä, että nyt se lähtee. Et siellä tuli niin kuuma striikki, niin se on se hetki, kun sun kannattaa tradea, jos sulla on sellainen fiilis, että epävarma fiilis. Mutta mä tiedän, että se on siinä kohtaa sitten taas vaikea, kun sitä ajattelee, että no nythän sillä lähti, että nythän se jatkuu, mutta se on se aika treidata se pelaaja, jos sulla on se fiilis, että hän ei ole sillä tasolla enää. Toi on kyllä siis sillä just, varmaan ne kirkkaimmat huiput on semmoisia, tai semmoista, jotka on itse ajatellut, että nämä nyt on semmoisia, niin se on jo ihan just ton kunnian kannalta, että siinä vaiheessa, kun heittää se äijä sinne free agentiksi, joku se totta kai lähtee sieltä yleensä waiverina tai jonain muuna poimimaan itselleen, ja sitten se rupeaa paukuttelemaan sieltä, niin se on vaan niin kuin ehkä kaikista isoin häpäisy semmoinen tai sellainen, mitä tapahtuu. Et toisiksi pahin on häpeä, mikä voi tulla, on se, että pikkaa jonkun äijän liian korkealla, ja se on aivan huono, ja kaikki tietää siinä vaiheessa, kun sä se otat, että älä nyt hyvä mies tuomusta, tai hyvä henkilö me ottaa tuomusta sieltä, että ei missään nimessä kannata. Niin se on ehkä se toinen. Sitten jos miettii semmoisia vähän niin kuin tirkiäjiä, jotka menee ehkä sinne jonnekin 8 kierroksesta ylöspäin, niin siinäkin vaiheessa mä ehkä näkisin sen sillä lailla, että kyllä siinä niin kuin täytyy jollain tavalla itselle tulla semmoinen fiilis, että tämä oli kokeilu jo siinä vaiheessa, kun se draftin tekee, ja sitten siitä pystyy ehkä luopumaan tai heittämään free agentiksi. Mutta toi Fantasykin on niin paljon semmoista toimintaa, että se on niin sen mukaan, että mikä se nimi siellä selässä on, että millä tavalla siihen sitten suhtautuu, että kuinka monta muuta pelaajaa, niin kuin vaikka joku Stamkos, että kuinka monta muuta pelaajaa on valmis katsomaan niin kuin toista kautta jo, että tämä on vaan niin kuin nuhasempaa ja nuhasempaa nyt, että se on niin kuin ollut tosi hankala se alku tällä kaudella. Niin jos se olisi joku toinen, jos se olisi vaikka Ryan Donato, joka on myös 3 position pelaaja, niin viime kauden
suonenvetokauden jälkeen, niin jos sillä nyt olisi lähtenyt vaikka tuommoisen 3 averakella, niin kyllä se niin kuin liigassa kun liigassa olisi lentänyt jo sinne free agent laariin, eikä sitä sitten mietittäisi yhtään, että kannattaako tätä pitää vai ei. Mutta Stamkosin kohdalla se on huomattavasti harvinaisempaa, varsinkin tämmöisessä täydessä liigassa. No, mutta milles fiiliksellä te nyt sitten lähette tähän niin sanottuun, kun alkukarastat on kaudesta saatu poltettua putkesta, niin milles fiiliksellä te nyt lähette katsomaan tätä tulevaa, että onko kuinka toiveikasta vai peloisekaisin tuntein? No itse toivon tässä rukoilen jääkiekkojumalia kovasti, että saisin mun sairastuvalta helpotusta, että siellä on paha tilanne, että sitä lähinnä, että olen lähettänyt kaiken maailman terveyspakkauksia sinne Pohjois-Amerikkaan omille pelaajille, että sieltä saataisiin ukot kuntoon, mutta varovaisen toiveikas, että jos mä saan tuon rosterin kuntoon, niin mulla on varovaisen toiveikas fiilis ja odotan innolla kauden etenemistä. Joo, itsekin toivon, että lähinnä joukkue pysyy terveenä. Et nyt on käynyt tähän mennessä ainakin hyvä tuuri. Täytyy koputtaa puuta, että tämä jatkuu samanlaisena, mutta ihan mielenkiinnolla nyt aletaan pikkuhiljaa siirtymään sinne niihin vaikeisiin peleihin, että milloin oikeasti se kylmä ilma ja joukkueet on pakko ottaa pisteitä ja kauden, ei nyt ihan puoliväli vielä, mutta aletaan mennä sinne pelit 30, 40, 50, niin siellä tehdään se ero sitten niihin joukkueisiin, mitkä menee playoffeihin ja mitkä tippuu alta. Täytyy tuoda, että omat pelaajat lunastelee ja Matthew Schaefferi jatkaa pistetehtailua. Jees, ei siinä itselläkään samalla lailla pessimismillä jokaiseen viikkoon ja oletuksena, että vihu tulee ylisuorittamaan siihen nähden, että mitä on averaket, niin kuin tähänkin asti yleensä tapahtuu, että aina ne on vihreällä, ei on punaisella, mutta minkäs teet? Kun ei lähde, niin ei lähde. No niin, tämmöisillä fiiliksillä, niin toivotellaan teille oikein maistuvia ottelupareja ja toivottavasti saatte paljon pisteitä, siis kuulijat, ja tietysti näille kollegoille toivon yhtään mitään hyvää, koska he ovat minulla vastustajina, mutta näin kuvia tunnelmiin, niin katsotaan, että yritetään saada lisää tavaraa eetteriin tulevaisuudessakin. Kiitos ja hei hei! Kiitos!